Morjesta pöytään, R-log numero 17 lähtee tästä ja Fit Farmilla on käynnissä tämmöinen korporaation kuntopiiri nettivalmennus yhteistyössä Radio Rockin kanssa. Ja tämän tiimoilta meikäläisellä on ollut erittäin suuri kunnia käydä vetämässä muutamia salitreenejä noille korporaation Harrille ja Kimille. Ja itse asiassa seuraavaksi nähdään vähän materiaalia. Viime keskiviikolta kävin tuon Moisio Harrin kanssa salilla tuolla itse asiassa heidän työpaikkansa kuntosalilla. Käytiin vähän jumppailemassa jalkoja ja kohta nähdään, että kuinka se Moisio poika oikein jakso tsempata. No niin, tästä lähtee tämän treenin toka kyykkysarja. Noin. 4. 5. Anna vaan. 6. 7. 8. 9. Liian kevyttä on, kun tulee niin paljon toistoja. Jep. Pari vielä. Yksi vielä. Jep. Ja tanko pois. Hyvä. Varovasti. Yes. Siinä vaan. Ja sitten naskakyykkyjä. 3 minuuttia lähtee nyt. Yes. Hyvä. Mennään vaan. 15 sekkaa tehty. 1/2 jäljellä vielä. Mene, mene. Älä mieti, liiku vaan. Joo, joo. Selkä pystyssä koko ajan. 2 vielä. 1 vielä. Noin. Siinä on semmoista pientä korporaation jalkajumppaa. Se olisi sitten seuraavaksi vuorossa jalkapressi. Ja sitten 1 ja 2. Vähän jää polvet koukkuun sillä ylhäällä, mä lyön niitä lukkoon asti. Siitä. 4. Just noin. 5. Anna mennä vaan. 6. Sinne vaan. 7. 8. Perse pysyy penkissä. 9. 10. 2 vielä. 1 vielä. Jep, ja lukko. Sillä lailla. Meneekö perille? Hän myökyttää myöntymisen merkiksi. Ja sitten lähtee päivän viimeinen etureisi. Sarja. Ojennuksia. Yritetään pitää toiset hallittu. Just noin. Nyt on hyvän näköistä. 2. 3. 4. Just noin. 5. Hallittu liike. 6. 7. 8. Just noin. 9. 10. Sitten voit vähän nopeuttaa sitä. Pumppaa menee vaan. Älä pysytä sillä ylhäällä. Pumppaa ylös alas vaan. Pumppaa vaan. Just noin. Niin kauan kun liikkuu, niin menee. Niin kauan kun on liikettä, niin on elämä. Anna mennä vielä. Vielä 5. 4. 3. 2. Ja viimeinen. Hyvä. Mahtavaa. Nyt on aika hyvin mehut pois koivistettu tänään. Jumpataan vähän pohkeet tuohon vielä, mutta kyllä tämä niinku jalkahas tuli tässä. Huhhuh. Otettiin siinä Harrin kanssa pienet korporaation kuntopiirin jalkajumpat. Mikä on nyt niinku tunne kintuissa? No kylläkään näillä liikkumaan vielä pääsee, mutta sanotaan, että tuntuu.
Siellä niin käytiin aika hyvin läpi, oli kyykyt, prässit, ojennukset ja tehtiin vielä pohkeet tuohon loppuun, mikä nyt ei tuossa näkynyt, mutta äijä veti kuitenkin asenteella. No, niin tähän asenteella, asti, en tiedä meninkö hyvin, mutta asenteella. Joo, mutta kun asenne on hyvä, niin loppu tulee itsestään sitten mukana. Joo, kiitos Renne. Ei, kiitos itsellesi. Ja toivottavasti saadaan tässä Kimikin joskus mukana. Kyllä me sen saadaan, me pakotetaan. Haaste.